Hani? Hemiş birin daha iyi ayı dersta. Birin daha iyi ayı dersta. Yoktu. Oldu. Oldu. Bu ne oldu? Taksi. İşte bu. Miten? Daha iş mi ya? Benle boş. Her kohtu. Miksi mä en potka sulla uudelleen? Mä olin lentokoneessa. Aika hauska. Facebook-paikkoinen numerot matkatavarahylleen alalaidasta. Olkaa ystävällisiä ja tarkistakaa. Sijoittakaa käsimatkatavarat joko edessä olevan istuimen alle tai ylös matkatavara hyllylle. Ja mikäli sitten matkustamana omalla laitteellanne tulisi teidän ennen vaatio nimeltään Cloud koneen sisäistä viihdejärjestelmää lennon. Hyvää iltapäivää, hyvät matkustajat, ja tervetuloa tälle Thomas Cookelandsin lennolle kohti Vantaan, jonne arvioitu lentoaika tänään. Turvavyö tulee olla kiinnitettynä aina, kun turvavyömerkki valo palaa. Suosittelemme lattiatasossa olevat valot ohjaavat sinut varauloskäyntiin. Huomioi, että lähin varauloskäynti saattaa sijaita takanasi. Tarkista nyt, missä lähin varauloskäynti sijaitsee. Varauloskäynti avataan nopeasti, mikäli liukumäki ei täyty, vedä punaisesta kahvasta. Alle 2-vuotiaille lapsille on saatavilla suunnattomasti naamarit automaattisesti esiin.